musta joskus tuntuu, että tää yleinen ihmisten ajatusprosessi jotenkin vaan vaurioitunut, että tää niinku materialismi johtaa, ihmiset koko ajan ajattelee, että mä haluan ton asian, mä haluan tän asian, mutta oikeasti me ei niinku ikinä katsota itsemme sisään ja täyttää, että eihän tää materia, tää siis auta meitä yhtään, siis se ei tee meitä onnelliseksi. Siinä vaiheessa kun me kuollaan, niin emme saada sitä rahaa hautaan, siis tuo valtio on ihan tänä näitä mustasmoki rikkaita äijiä, jotka koko ajan kertoo meille, että millä tavalla ajatella ja mitä niinku uskoa ja mitä ostaa. Siis tää on ihan siis sairasta ihmiset ei vaan niinku tajua näitä asioita. Siis musta joskus tuntuu, että me niinku nuoret ollaan ne ainoat ihmiset, jotka ikinä niinku funtsii näitä juttuja. Siis miettikää niinku tätä perusihmisen elämää, että aluksi käydään töissä ja sit tullaan kotiin ja vaimon luokse tylsä vaimo ja tylsät lapset ja avataan ostos-TV ja katsotaan mitä uutta sieltä löytyy ja sit ostetaan turhaa paskaa ja tehdään turhia töitä, että saataisiin sitä turhaa paskaa. Ne lapset vaan kärsii siitä touhusta, kun ne on ainoita, jotka niinku tajuaa, että hei isä, ei tää sun ostos-TV-rumpa vie mihinkään. Ei tää merkkaa sulle mitään. Niin vapautukaa niistä sisäisistä kahleista, jotka määrää teitä täällä maan päällä. Te vaan tottelette kaiken, mitä valtio teille sanoo. Te vaan alistutte siihen harmaaseen massaan, mitä on jalkapallo ja halpa pirkkakalja. Ja ette te saavuta sillä mitään. Te kuolette yksin. Te elätte yksin. Myykää maallinen omaisuutenne ja herättäkää se sisäinen minäni sieltä. Benjamin Franklin hyvin sanoi, että jos olet valmis vaihtamaan vapautesi turvallisuuteen, niin et ansaitse kumpaakaan. Rakkaus on modernille ihmiselle ihan vieras käsite. Meillä on maailma täynnä onnettomia ja yksinäisiä ihmisiä, eikä kukaan välitä niistä yhtään mitään. Ne on vaan yksiä onnettomia ja kukaan ei anna niille kättään. Sano niille, että tässä mä autan sut ylös. Ihmiset ei välitä toisistaan. Tää maailma on ihan hullu. Mä tiedän, miten noin 99% tämän maailman väestöstä elää. Ne elää siinä valheessa, että tasan tässä hetkessä mun oikea elämä ei ole vielä alkanut. Se on tämän kaltaista kuraa vaan, koska mä en ole vielä aloittanut sitä oikeaa elämää. Tää jatkuu 20, 40, 60, 80-vuotiaaksi. Sitten ehkä kuolinvuoteella voi vihdoinkin siinä lääkärien voivotellessa sun kuntua, että se elämä ei koskaan alkanut, se meni ohi. Se on siinä. Jotenkin kun vaan katsoo näitä mainostoimistoa, niin tulee ihan vaan semmonen vyökytysreaktio, tekee mieli oksentaa. Siis se on ihan hullua se koko bisnes, että siellä on ihmisiä, jotka haluaa niinku kertoa muille ihmisille, mitä kuluttaa, mitä ostaa, ja sitten ihmiset on niin ajattelemattomia ja ne luulee, että se on niin helvetin hienoa, että ai tuossa mainostetaan uutta Mersua, että nyt mun on kyllä pakko ostaa uusi Mersu. Ja ihmiset lankee siihen ihan niinku laumoittaa, ihmiset ostaa ihan hullusti Mersuja. Ja ne rikkaat smokkimiehet siellä vaan nauraskelee ja polttaa sikareita ja ostaa uusia jahteja itselleen sen takia, että ihmiset on niin vitun tyhmiä, ajattelemattomia lampaita, että ne lankee näihin juttuihin ihan suoraan. Ne on ihan voimattomia näiden mainosten edessä. Ehkä yksi onnistuneimmista nykyaikaisista aivopesumuodoista on kyllä tämä kirkko, että ihmiset menee sinne ja niillä on semmoinen kuvitelma päässä, että hei, taivaassa on joku semmoinen parrakas sukkeli, joka katsoo meidän kaikkien yläpuolelle ja hoitaa asioita, mutta meidän täytyy kyllä vaan todeta se karu totuus, että me ollaan ainoita tässä maapallolla. Ja vaikka se nopeasti kuulostaisikin tällaiselta niin kuin synkältä ajatukselta, niin oikeastaan se on todella vapauttavaa tietää, että me ollaan ainoita täällä. Ainoastaan me voidaan pitää hyvää huolta toisistamme. Jos me kaikki vaan puhallettaisiin yhteen hiileen eikä jatkuvasti sodittaisi ja riideltäisi, niin
että maailma voisi olla tosi kultainen ja mukava paikka ihan meille jokaiselle, myös niille pienemmille ja heikoimmille. Mä en tiedä, miten ihmiset voi olla näin sokeita tämän totuuden edessä, koska ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa se totuus on oikeasti meidän kaikkien näköisellä. Siis, jos te menette YouTubeen, katsokaa, laittakaa sinne hakuun Zeitgeist, niin totuus löytyy siellä. Se kertoo kaiken, miten Illuminati hallitsee meidän elämää ja kuinka niin kun, nämä ihmiset tällä kadulla, ne on vaan niin massapsykoosiorjia. Ne kävelee niin kun, ajattelematta yhtään mitään. Siis kyllä sä varmaan tiedät, mitä mä tarkoitan. Nämä harmaat ihmiset, jotka elää harmaata elämäänsä ihan vaan sen takia, että joku on sanonut niille, että tehkää se asia näin. Siis se ei mene niin. Siis jokaisen pitäisi itse ajatella omaa elämänsä, mikä on omaa elämää parasta. Muistatko, kun lapsena sulle annettiin eskarissa laatikollinen kyniä ja sua pyydettiin piirtämään tulevaisuuden sinä siihen paperiin ja sinä näit itsesi astronauttina, cowboyna. Mitä näille kävi? Yläasteella sama juttu, vähän latteempi kuva ja kaikki hienot väritkin katosivat. Se oli vain harmaan terävä lyijykynäpiirustus sinusta kirjanpitäjänä jossain paskasessa yhtä harmaassa firmassa kuin mitä sinä siinä itsesi näit. Mihin nämä unelmat ovat kadonneet? Mitä muutakaan meillä on kuin unelmia? Mikä on tärkein asia tässä elämässä? Ne on unelmat. Ne on ne suuret mahdollisuudet, mitä tämä maailma meille antaa. Mitä niille kävi? Mä kerron, mitä niille kävi. Sä jätit ne, kun sä astuit aikuisuuteen. Ihmisen monien miljardien evoluution tulos on se, että ihmisen aivoissa on 100 miljardia aivosolua. Siis se on aivan käsittämättömän tehokas, aivan niin kuin tietokone. Ja sulle on annettu hallinta tämän koneiston ylläpitäjäksi. Ja kun sä katsot kaikkia maailman ihmeitä, meillä on virtaavia puroja ja korkeita vuorenhuippuja ja ukkosta ja kaikkea tätä hienoa. Sinulla on annettu vapaus mennä katsomaan näitä ja tutkimaan näitä ja ihmettelemään. Sulla on kaikki vapaus tehdä se, mutta ei. Sun elämä menee siihen, että sä olet siinä harmaassa kuutiossa 16 neliömetriä, vietät siellä koko loppuelämässä ja teet tylsää, paskaa työtä jollekin tylsälle, paskalle firmalle, josta sä et välitä vittuakaan. Miksi sä olet antanut tämän tapahtua niin fiksulle ja kaunille ihmiselle kuin sinä? Onnistua keksii keinot, epäonnistua keksii tekosyyt. Sä olet paljon tärkeämpi ihminen kuin sä uskotkaan. Mä kerron sulle mitä sä teet. Sä nouset tästä penkistä just nyt ja menet tekemään kaikki unelmat mitä sulla on ollut lapsesta asti. Sulla ei saa olla mitään tekosyytä. Sun ei pidä välittää mitä kukaan muu sanoo, koska tää on sun elämässä ja sulla on näitä ainoastaan yksi. Sun pitää onnistua tässä, koska muuten sun elämässä on turhaa, eikä siinä ole mitään sisältöä. Sä nouset tästä penkistä just nyt. Oot sä halunnut olla taidemaalari? Me ostaa pensseleitä, me ostaa kankaita ja harjoittele joka ikinen päivä, kunnes sä onnistut siinä. Oot sä halunnut olla astronautti? Ilmoittaudu just nyt koulutukseen ja sano niille, että tää on mun elämäntehtävä, mä haluan tän läpi. Oot sä halunnut olla muusikko? Mene just tällä hetkellä ostamaan se instrumentti, mitä haluat soittaa ja harjoittele sitä orjallisesti joka ikinen päivä. Tää on sun ainoa elämässä ja sun täytyy saada ne unelmat toteutettua. Sä välität aivan liikaa, mitä muut ihmiset sulle sanoo. Sä et saa pilata tätä mahdollisuutta. Mä tiedän, että sulla on voimaa, tahdonvoimaa, kyvykkyyttä saavuttaa nää sun unelmat. Sä et halua olla loser niin kuin 99% ihmisistä, jotka elää siinä tylsässä harmassa arjessa. Ota bongi käteen tällä hetkellä ja pajauta oikean kunnolla. Pajauta niin hulluna, että sun tajunta meinaa lähteä. Siinä vaiheessa sä vasta tajut, mikä on elämässä tärkeintä. Se ei ole työ ja orjuus. Se on se, minkä sä oot lapsesta asti halunnut tehdä ja sä teet sen just tänä päivänä. Päätä se. Tee sun unelmista totta just tänään.
Mä en voi tarpeeksi suositella ihmisille LSDtä. Se on muuttanut mun elämän aivan täysin. Se on muuttanut miljoonia ihmisten elämää aivan täysin. Siis mä en tajua, miksi tää ainoa lääke sielulle, joka parantaisi ihan kaiken, myös syövän ja estäisi kaikki sodat. Miksi ne valtion suoranaiset kusipäät haluaa pitää sen laittomana? Mä kerron sulle miksi, koska valtio hyötyy sodasta, valtio saa rahaa, valtio saa öljyä. Me ei välitetä vittuakaan teidän sodasta. Me halutaan elää vapaina irti teidän fasistien kahleista. Me halutaan elää harmoniassa toisten ihmisten kanssa ja LSD on tie totuuteen.